tää niinku tällainen vapaa-ajan asunto, pallotalo, siis joku muna. Ja mitä sä et munasta olisi voinut tulla? Ihan mitä tahansa. To be free from gravity. Koko vuori olisi niinku täynnä futuroitaa. The miracles going into the space, into the moon. Se on vapaa-ajan jumalainen niin kuin action, fiilari, yhdessäolo täällä.